kuinka pieni hintalappu on ihmisen hengellä. Kuinka moni pystyy viemään mitään tältä mennessä. Kuinka monet muistot vaan vanhana me unohdet. Moro moro kaikille, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa Unemiden pariin. Tämä video aiheena on, että hyväksynkö mä itteeni sellaisena kuin on ja hyväksynkö sen, että minkä kokoinen mulla on, niin aloitetaan video. Kyllä, mä oon alkanut oppimaan hyväksymään sellaisena itseni. Millainen minä olen, ja mä olen alkanut oppia hyväksymään myös, minkä kokoinen mulla on. No, ja on sitten housuissa. Et, joo. Eli minä hyväksyn itseni sellaisena kuin mä oon, ja mä oon todella ylpeä itsestäni, että mä pystyn hyväksymään. Ennen mä en oikein pystynyt hyväksyä. Joskus nuorempana en oikein pystynyt hyväksymään itseäni, mutta nyt kun mä olen 21 ja kohta 22, niin mä en alkanut oppimaan tykkäämään itseäni. Mua ei haittaa, että onko mulla iso vai pieni kokoinen. Että jos muita haittaa, niin se voi. Jos tollanen kommentti tulee striimiin jatkossa, niin minä tai joku muu laittaa sitten jäähylle. Koska mä en... Niin, no. Kumminkin. Ja mä en tiedä, miten joku muu on nähnyt sen jutun, mitä... No, just toi Kakara 14 laitto. Sä tiedät, että hän on mukamas nähnyt, että minkä kokoinen mun on. Mä en kyllä usko, mut... No. Kakara 14. Mä kerron sulle, että mua ei haittaa, että minkä kokoinen mulla on. Ja siitä ei tarvi leuhkia siitä, että joo, Jontulla on 10 senttimetrinen, niin siitä ei tarvi huudella, koska mä tiedän itsekin jonkun. Tai mä tiedän itsekin, että se on aika pieni, niin ei tarvii silti huudella toisille. Et... Joo. Jos joku moderaattori on sattumoisin paikalla, niin jos Kakara 14 komma jotain, niin just tohon mun kokoon liittyvä, niin voitte bännätä sen saman tien. Et, joo. Vaikka mä itse tiedän, et mulla on pieni. No, mulla on pieni kokoinen. Et, ei mua haittaa. Et, mä hyväksyn sen, minkä kokoinen mulla on, niin mitä pahaa? Mitä paha siinä, että minkä kokoinen se on? Et. Joo. Joskus saattaa häiritä, mut nyt olen alkanut oppia hyväksymään itseni ja tämän, mikä on housuissa, niin
hyväksymään sen kokon. Joo, en tämä jakso yrittää tehdä sille mitään, että se rupesi kasvamaan. Tai niin. No. Kyllä mä sanoin, että mä hyväksyn itteni sellaisena kuin mä oon. Ja mun koon. Et. Joo, en mä tarvi mihinkään suurta kokoa, et. Joo. Mutta se on sitten moikka moi.